No niin, hyvää huomenta taas. Vähin käy ennen kuin loppuu. Tänään on viimeiset asiat talouspöydässä ja viimeistelyä PJ-pöydässä ja toivottavasti kaikki ratkeaa. Katsotaan kymmeneltä. Aloitetaan PJ-pöydässä ja mulla ainakin on tavoitteena, että valmista tulisi. Otetaan muutamia kysymyksiä yksi kerrallaan, kiitos. Aloitetaan Iltalehti Greta Karvala ja sitten Yleisradio. Olkaa hyvä. Petteri Orpo, Twitter paljasti, että olitte täällä eilen aika myöhään, ainakin kello 11. Ja tuo hallitusneuvottelukumppaninne Riikka Purra vähän viittasi sen suhteen, että nyt olisi jotain lypsyjä käynnissä. Niin voitteko avata nyt näitä talouspöydän ikään kuin vääntöjä, mihin ne liittyvät ansiosidonnaiseen ALD:hen, indeksikorotuksiin? Olisi hieman kuitenkin mukava tietää, että mitä konkreettia tässä käsitellään. Ainakin me käsiteltiin eilen maa- ja metsätalouspaperi, niin siinä ei ainakaan ollut lypsystä kysymys. No, se oli huonoa humoria, mutta minusta ei ollut. Kyse on vain siitä, että ollaan hyvin tarkkoina kirjauksissa ja halutaan käydä perusteellisesti läpi. Ja siinä sitten aikaa kuluu ja siinä voi joku tuskastua, mutta valmista tuli hyvin monessa asiassa. Ei minusta mitään erityistä draamaa tai lypsyä ollut liikkeellä. Paljon asioita, joita väännettiin. Sitten Yleisradio Jyrki Hara ja sen jälkeen Helsingin Sanomat Teera Paananen. Olkaa hyvä. Kyllä, Petteri Orpo, kysyisin niin, että kun Helsingin Sanomat kertoo, että tuleva hallitus haluaa vähentää polttoaineiden jakelijoiden sakkomaksuja tilanteessa, jossa ne rikkoisivat jakeluvelvoitetta, niin onko nyt todella niin, että aloittava hallitus ikään kuin haluaa kannustaa bensan jakelijoita rikkomaan lakia, jotta bensan no ei varmasti halua. Sanoin, että tämä jakeluvelvoite kautta hintakysymys on se, mitä on paljon neuvoteltu ja siinä on erilaisia elementtejä. En mene yksityiskohtiin, mutta totean, että se ratkaisu, mitä on haettu, on sellainen, että siinä ilmastotavoitteet etenee ja pyritään pitämään kustannuksia kurissa. Kyllä se on minun käsitykseni mukaan hyvin vastuullinen malli, mikä sieltä tulee. Taas täytyy aloittaa siitä, että hallitus tulee laittamaan lisää rahaa 4 miljardia soteen 27 vuoden tasolla ja se on nouseva käyrä. Yksi tärkeimpiä asioita, mitä meillä täällä on varmistaa se, että nämä rahat löytyy koko ajan meidän ikääntyvän väestötarpeisiin ja tärkeän sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämiseen. Kyllä se mittaluokka on siellä miljardin päälle. Tarkemmat luvut tässäkin näkyy sitten aikanaan, ja sehän ei siis ole säästöä, vaan se on kustannusten hillintää. On varmasti elementtejä, joilla esimerkiksi lainsäädännön muutoksilla haetaan myöskin säästöjä ja tehokkuutta, mutta minusta ei pitäisi olla mitään kohtuutonta, vaan ja myöskin todella paljon on haettu keinoja, joilla pystytään asioita tekemään tehokkaammin, paremmin, fiksummin, ja sitä kautta saada aikaan sitten 4 vuodessa. Se kulujen hillintä. MTV ja sen jälkeen STT-kysymys, olkaa hyvä. Ovatko tuloverokevennykset vielä auki ja kuinka suuri tuloverokevennyksiä teidän mielestänne on varaa? Verot on kokonaisuutena se, joka nyt viimeisenä sitten tulee meidän pöytään ja varmasti ansiotuloverotus on siinä yksi elementti. Se on sellainen kokonaisuus, että kaikki vaikuttaa kaikkeen ja toivon, että myöskin suomalaisten ostovoimaa pystytään ratkaisulla vahvistamaan ja se tehdään niissä puitteissa, mikä on sitten vastuullisen veropolitiikan kannalta mahdollista. Et en lähde ennakoimaan sitä. Toivon, että ostovoimaa pystytään vahvistamaan myöskin veroratkaisuun. Uutissuomalainen, olkaa hyvä. Markku Uusto, Uusi-Suomi. Asumistukeen on tulossa leikkauksia. Miten kuvaisit sitä leikkausten tasoa? No kysyn, koko mittaluokasta puhutaan satojen miljoonien tasosta, mutta siis lähtökohtahan on 2,5 miljardin asumistukikokonaisuus. Ja siinä asumistukijärjestelmässähän on ollut sellainen
tämä on, voisi sanoa, ongelma, että viimeisen 10 vuoden aikana se on lähes tuplaantunut. Yli miljardilla on kasvanut asumistukimenot ja en ole aivan vakuuttunut siitä, että ne rahat aina ohjautuu parhaalla tavalla tuen tarvitsijoille. Sitä on käyty läpi hyvin huolella ja pyritty löytää sellaisia oikeudenmukaisia ratkaisuja, jotka siihen koko järjestelmään, jossa varmistetaan kuitenkin se, että kaikkein eniten tukea saavat sen tuen saavat. Mutta yksityiskohdat on tässä monimutkaisessa kokonaisuudessa sitten myöskin julkikuun ohjelmilkasta. Ja vielä Yleisradio, Hara, olkaa hyvä. Jatkaa tästä seuraavasta. Tämä tulee loogisesti ihan hyvänä jatkoon tähän. Eli tuosta asumistuen leikkauksesta Sari Essayah kuvaili yleisesti, että asumistuessa on valuvikoja, esimerkiksi varallisuus ei vaikuta siihen. Ja sitten yleisesti on keskusteltu julkisuudessa näistä yhtiölainoista, eli rahoitusvastikkeisiinkin voi saada asumistukea. Onko näihin kahteen asiaan tarkoitus puuttua? Katsotaan ne yksityiskohdat sitten, kun se kokonaisuus julkaistaan. Hyvä. Pakko kysyä vielä tämän aamupäivän pakollinen aikataulukysymys, että kun kuulin semmoisenkin arvion hallituslähteestä, että vaikka tänään tulisikin valmistaa, niin jotta saadaan paperit käännettyä ja nämä niin käytännölliset asiat julkaisukuntoon, niin siinä vuorokauden verran menee, niin onko niin, että valmisto pitäisi tulla jo iltapäivän aikana, että huomenna voi olla tiedotustilaisuus tästä hallitusohjelmasta? Joo, kyllä se on aivan totta, että sitten kun kaikki on valmiina, niin sitten vielä tarvitaan oikoluku ja käännös. Ja se ottaa teknisesti aikansa. Totta kai me ollaan ennakoitu tätä niin, että sitä mukaan kun tässä on menneenä päivinä papereita valmistunut, niin niitä on lähetetty tähän prosessiin. Mutta on selvää, että jos tänään vielä talouspöydässä neuvotellaan, niin siitä sitten se ottaa aikansa, että ne paperit on valmiina. Varmaan tänään ratkeaa se, että pystytäänkö huomenna pitämään tiedotustilaisuus. Mulla on nyt tärkeintä se, että päästäisiin vihdoinkin maaliin. Mä luulen, että kaikki toivoo sitä. Voiko se julkistustilaisuus olla tässä info niin lauantai tai viikonloppu? No tietenkin kaikki on mahdollista, mutta tehdään nyt kaikkemme, että saataisiin homma paketti. Kiitos kärsivällisyydestä. Petteri Orpo, mikä on ollut kaikkein yllättävintä? Nyt ollaan viime metreillä viimeisiä.